Sehän on tuuba. Niin on. Ja nyt mukaan liittyivät baritonitorvet. Vetobasunat. Kuuluuko sieltä käyrätorvetkin? Tämä kuulostaa aivan trumpetilta. Saksofonit. Klarinetit. Oi, tässä on huilut ja siellä on myös mukana yksi oboe. Tästä minä tykkään. Rummut. Mistäs nämä kaikki lapset saapuu? Hei, hyvä seurakunta. Et aikoit varmaan laulaa. Lauletaan mekin. Rakastaa, Raamattu sen ilmoittaa, vaikka olen heikokin, hän mua hoitaa hellemmin. Mua Jeesus rakastaa, sua Jeesus rakastaa. Mua Jeesus rakastaa, niin sana opettaa. Ilo olla yhdessä, viettää hyvää.
lapset Jeesus.